Kiinnostaako sisäisen sijaisen työ rinnekodeilla? Meidän tehtävä on auttaa apua tarvitsevia yksiköitä heidän tehtävissään. Tässä työssä on parasta, kun saa työskennellä omien mielenkiinnon kohteiden mukaan. Tämä työ sopii sulle, jos sä tykkäät työskennellä erilaisissa paikoissa ja silti saada vakituisen työsuhteen edut. Meillä sä pystyt vaikuttaa siihen, millä tuntimäärällä sä työskentelet viikossa. Sisäiset sijaiset saavat kuukausittaisen palkan lisäksi 300 euron tehtäväkohtaisen lisän. Tässä työssä ammattitaito kasvaa, kun saa auttaa erilaisia ihmisiä. Sisäiset sijaiset on tasavertaisia työntekijöitä kaikissa yksiköissä ja heidät otetaan avosylin vastaan. Kannattaa hakea meille töihin, jos kaipaa vaihtelevuutta työhönsä.